Moi kulta. Moi moi. Tässä on uusi upea poikaystävä ja mitään muuta kuin kitisen vähiiri. Viikon luontoääni Mia Laitela piipittää asioista, jotka ei kuulu sille. No poikaystävä pani siskon paksuks. Rupes vähän suu napsaa. Otetaan varmuuden vuoksi uudestaan. Täällä on niin paksu ilme, että pyörryttää. No mitä sille sitten voisi tehdä? No vaikka intialaisen päähieron! Voisikin ottaa lasillisen sun äitis kanssa. No mikä ei lohdutakaan lapsen kuoleman jälkeen niin kuin omena ja päärynä. No, mitä mä nyt oon luullut, niin se poika ymmärtää kyllä piparin päälle. Kaikkea sitä kuulee kuin vanhaksella. Pannuun kohdellaan kuin hienoa naista. Ei action voi alkaa ennen kuin se käy kuumana. Mitä täällä tapahtuu? Rakas veljen ei saa päätään pois perseestään. Älä on niin varma. Mulla on idea. Nyt se kuulostaa ihan multa. Valitettavasti. Tale! Nej, jag måste gå till biblioteket. Hörte ni så här på kielillä? Tää? Va?